Täällä on. Häntä tulla nyt. Tule. Mä tuun sulle sunkaan. Se oli vain tasan tarkkaan nähdä siellä lostarin lattialla. Mä oon porsas. Musiikki, tanssilatti, eikö pöydän päällä saa tanssia, mutta on aika rytmitöntä ilman musiikkia. Aika kuivaa jopa. On. Jopa. No voidaan me teille yksi biisi heittää ihan tästä lonkalta. Ja se menee näin. Ei! Ei! Chicken massiivi! Mä tiedän, se vie sulta mielelle kielen. Chicken tonight. Siinä chicken vaikutus niin suuren kuin pienen. Chicken tonight. Ilman turhaa sääntöä, vääntöä, kääntöä. Chicken tonight. Sinun tekis kalenterasta mieli poistaa ainakin torstai. Chicken tonight. Multa täydet pisteet sai. Chicken tonight. Muista aina chicken perjantai. Ja nyt musiikki. Tää on vähän tää lämpäribiisi nytte. Voidaan me vetää yks toinenkin biisi tällanen kuin että minä olen Marakatti koko nimeltään. Viidakossa liikun tosi vikelään. Bananeita vaikka puuta pullolla. Minä seisin vain Coco Popseja. Jee jee. Vain kakaukamakon ne kelos Coco Pops muuttaa maidon kakaumainoksi. Minä taidan vain Coco Popseja. Ja sit tämmönen niinku että kesällä on pakko saada tosi paljon jätskiä, masikan voimii, kärpäsen lätkii, jee jee, herkaman ruuselee, tekstillä viilenee. Tervepä terve on vatsalaukko, et muuten arvaa minkälainen paukku, rasvainen ruoka ja kaavi mulle tehnyt. Paskaa. Niin, no. Tuu ite lavalle vittu. Niin. Toimi hyvin niin. Kun ensiksi tavattiin. Kun mikrofonit tavattiin, poimittiin. Metsit yhteistyön tosissaan aloittiin. Vapaa tyyli vielä kiintää. Ryhmä perustettiin. Fintelligensi suomeksi vakiinnutettiin. Painuttiin kellariin. Profiili madallettiin. Manalle me vaivuttiin. Tää on... Vittu mitä? Kaupungin kellareista meitsit hyökkää. Elastinen ja iso H, kädet ilmaan. Pääkaupungin kellareista meitsit hyökkää. Aha, sitä haukutaan paskaksi. Aha. No, pistetään sit semmonen vaikka kuin tommonen, jos en tiedä, ottaisi kuulostaa Chicken Tonightista, et jos yhden semmoisen laittais nyt tähän niin väliin. Justiin semmoinen niinku, että... Mitä nyt haukutaan koko ajan? Että nyt haukutaan, että... Et, otetaan sen grandiosa. Otetaan grandiosa. Noniin. Noniin. Grandiosa massiivi! Mä tiedän, se viesto on mieleen kielen. Mitä me? Mä tiedän, se viesto on mieleen kielen. Pizza perjantai. Ah, niin onkin. Grandiosa massiivi! Mä tiedän, että se viesto on mieleen kielen. Pizza perjantai. Siinä on se vaikutus niin suuri kuin pieneen. Pizza perjantai. Ilman turraa sääntöä, vääntöä, kääntöä. Pizza perjantai. Silloin tekis kalenterista mieli poistaa ainakin torstai. Pizza perjantai. Grandiosa, multa täydet pisteet sai. Grandiosa, muista aina pizza perjantai. Mutta ihan sellaista niinku yhtäkin tyyppiä täällä ajattelin. Mä ajattelin tässä pöydän päälle vetää sellasen niinku, että sata salamo iskee tulta ja koko elämä räjähtää. En rakkautta voi riittää sulta, toivon jäljelle jää. Kun sata aurinko meille paistaa, ja laiva valmis on nousemaan. Minä turvaan vietävän rakkauden, ja me löydämme uuden maan. On tuolla tuhannet maailma, ja itse niistä meidän. Wow, wow.
kuvaa teille. Vitu ho... Mitä meinaat sanoa? Homokukat. Mitä meinaat sanoa? Meitä ei voi Saulinkaan loukata. Totta niin ihan. Mä en voi sanoa sitä ääneen. Et niin, koska meitä ei voi Saulinkaan loukata. Totta niin. Kaikki. Mitä ollaan? Et ei voi sanoa. Meitä ei voi Saulinkaan loukata. Missä niitä makkaroita on? Ei saa paistaa. Sä voit paistaa suuhun. Mä syön kynttilöissä. Niin tai siinä. Tossa. Tossa paistuu parhaiten. Ei ollut parasta niin päästä saunaan tänään. No oli siellä kyllä kivaa. Kato, täältä lähtee perinteinen hiilos makkarata. Aika kauan. Mä ajattelin, että mä pistän oikeastaan. Se on teidän mulkkuja saatana. Koht mä loukkaan ja mä menen nukkuun ja bileet on ohi. Aistakaa paskaa ihan hyvää. Just. Mene Jarkko meni. Jarkko juttelee Katsun kanssa. En mä usko, että tästä kauheasti on hyötyä, jotenka syödään. Kesä huoli kuuminkaan. Aika kauan sä sitä aiseut. Ja muistan vieläkin. Aika mongon päätti näin. Kaikki seuraa käsky jäin. Jäi äiti itkemään. Mä vielä kuolevan Chicagon näen. Älä sinä tyttö valita. Sitä yötä saamme mielestäin. Ne on dorkia. Ai niin, hakkaan teet, kuskaatte sieltä alas. Kato, mitä mä teen. Ovi auki potkaistiin. Ha! Poro! Poro, älä! Mulla on uus paita! Uus takki! Ei! Kello! Uus takki on minulla! Kello! Kello! Poro! Ikeä tuulet, kuuma kesä tuulet, et tiukasti reisille liivaa leninkiä. Tello. Kanna minut metsään, apinamies, ken ties. Ruipelo. Suurin apinamies, ken ties. Hienokäisesti ihmisten maistu mulle alkuunkaan. Viidakosta toisenlaisiin. Tällä toi ruipelo lähtee niin nyt maahan. Ulla on hyvä, pulla on syvä. Ulla mulla tekee sen. Sinussa on raivaa, alkumiehen voimaa. Kanna minut metsään, apinamies, kenties. Suurin apinamies. Ei hieno käytös ihmisten maistu mulle alkuunkaan. Viidakosta toisenlaisen tunteessa. Pitkä mikä raivaasko? Ulla on hyvä, raivo on syvä, eltellu, ellu, raivo, pillu, helvetti. Mitä? Pillu, helvetti. Mitä sanoit? Arvoin. No. Hei. Niin mukava. Mä sanoin vaan, että moro. Ja sä toiseksi sanoit, että poro. Sauli's crying. Oi jumalauta. Jumalauta. Kaada. Ei. Et mulle jaa niin paskaa. Ei kande. Ei kande yrittä. Se oli ihan mulkku. Mä en tykkää sitä enää. Mä en et tuu. Ei kai tätäkin. Et tuu. Mä en tykkää sitä näistä. Mut arvo. Sun puheet on mulle ku... No ei. Nyt on vittu kunnia herppi. Tää kuule nostetaan elämän maljoja. Sä oot ihan paska. Ota kohon rivi. En ota, mulla on oma. Teleperos. Mulla on oma täällä. Enkä juo päärinä siitä riippuu. Tänkin on menaa kuivaa. Koita sen tystä. Missä sun röökit on? Saataisko me vielä musiikkiin?